Cytexin Priam-sarjaa löytyy ihan huippuja talvivarusteita. Esimerkiksi nämä eturenkaiden tilalle tulevat sukset. Näitä voi pitää vapaasti kääntyvinä tai lukita kulkemaan pelkästään suoraan. Näillä homma rullaa mukavasti, myös lumisilla keleillä. Kaikkia talvilisävarusteita voi hyvin käyttää niin peruspriameissa kuin sähköavusteisissa e-priameissakin. Sähköavustuksella vaunuilla kulkee helpommin ylämäessä, alamäessä ja epätasaisilla maastoilla. Sisätiloihin siirryttäessä sukset on helppo vaihtaa takaisin renkaisiin. Cybexille tyypillisesti kaikki lisävarusteet kiinnittyy pikalukituksilla, joten näitä viittii venkslailla vaikka monta kertaa päivässäkin. Talvikeleillä ja hankalissa maastoissa jeesaa myös isommat eturenkaat, jotka niin ikään on helppo vaihtaa eturenkaiden tilalle, ja ne kiinnitetään erilliseen etuakselin avulla. Ne on samankokoiset kuin takarenkaatkin, ja ne rullaa aina suoraan. Tämä Cybexin untuva lämpöpussi on superlämmin, ja se blokkaa tehokkaasti myöskin kosteutta ja tuulta. Tämä on universaali malli, eli tämä sopii kaikkiin muihinkin rattaisiin ja vaunuihin, tai vaikkapa pulkkaan.